80 arvovaltaista tieteen ja taiteen instanssia voi ehdottaa Alfred Kordelinin palkinnon saajaa ja vuonna 2023 faktantarkastuspalvelu Faktabaari professori Olli Vapalahti. Kääntäjä Stefan Moster on valittu yhdeksi heistä. Voiko tavallinen ihminen enää luottaa omiin silmiinsä? Valitettavasti ei on oikeastaan se, mutta sellaiseen tiettyyn kontekstualisointiin ja harkintaan on pakko luottaa. Ja toivotaan, että me pystyttäisiin kantamaan tätä hommaa osaltamme taas tässä uudistuvassa pohjoismaisessa verkostossa. Jos ei me tätä pystytä Pohjoismaissa ratkaisemaan, niin sitten tätä ei valitettavasti pystytä kovin helposti ratkaisemaan missään. Suomalaisessa kirjallisuudessa voi olla tietynlainen vapaus konventioista esimerkiksi ja jonkinlainen rohkeus, joka viettää minuakin ja ehkä lukijoita Saksaan. Viimeksi olet kääntänyt Walter Kilven Alastalon salissa. Ilmeisesti nautit haasteista, vai? Mä en nauti haasteista, mutta mä nautin hyvästä kielestä ja hienosta kirjallisuudesta. Tuntuu siltä, että niitä epidemioita ja pandemioita on ollut aika tiuhaa. Onko tämä näköharha vai onko näin todella? Kyllä nämä megatrendit, ajurit on siihen suuntaan, että näitä tulee tihenevästi. Tällaisia on erilaiset ympäristönmuutokset, ilmastonmuutos mukaan luettuna. Se, että tavarat ja ihmiset globaalissa maailmassa liikkuu vapaasti, niin se tarkoittaa myös vapaata liikkuvuutta sitten mikrobeille. Ja se, mitä meidän laboratorio esimerkiksi tekee, me pyritään kartoittamaan sitä tuntematonta maailmaa, joka on edelleen eläimissä, villieläimissä, jotta voitaisiin tietää paremmin, mitä sieltä on sitten tulossa.